Hei jengi, tervetuloa Varustelekaan Gear Talkiin. Meillä on nyt tänään studiossa Tatu, joka internetissä tunnetaan paremmin Financeona. Tervetuloa ja hienoa, että pääsit kertoa meille jutuista, mistä me tänään puhutaan. Kiitos eri kutsusta ja tänään puhutaan tavasta, millä taistelija kantaa varusteita, eli repuista. Noniin, aivan loistavaa. Hei, mutta ihan alkuun niin kerro vähän, että mikä sun meininki on, mitä susta on tullut reppuholisti? Kouluttajana 15 vuotta jalkaväessä, tullut kaiken näköistä reppua kannettua pallo 85 lähtien, kaikkea mitä niinku markkinoilta melkeinpä löytyy ja siitä sitten pieni semmonen valikoima on löytynyt reppuja sitten ja pyrin niinku jopa itse vähän rakentelemaan omia reppuja omaan käyttöön, niin siitä on tullut semmonen harrastus käytännössä jopa, että miten tavara kulkee selässä mukavasti ja tehokkaasti. Voiko se kulkea mukavasti? Välillä. Okei. Eli niin reppujuttuja, niin mitkä on sellaisia asioita, mitä sä tsekkaat niin kuin kantolaitteessa, että se soveltuu niin kuin sotilaskäyttöön? Mitkä on sun keskeiset teesit? Ensimmäisenä tulee kestävyys. Eli on ollut semmoisiakin reppuja, jotka pitkässä harjoituksessa on pettänyt viilekkeistä. Ja se on niin kuin hyvin epämukava tunne, jos keskellä yötä siirtymässä huomaatkin, että oikea viileke hajoaa käsiin ja sitten mietitään, että oliko nippusiteitä mukana. Niin ensimmäisenä tulee se kestävyys sotilashommissa. Sitten tulee se, että miten tavara kulkee mukana. Viimeisimpinä asioina tulee loppupeleissä se mukavuus. Eli kaikki, jotka nyt on M85-reppua kantaneet, niin tietää, että se mukavuus ei ole myöskään siinä ollut se niin kuin ensimmäinen niin kuin suunnittelun lähtökohta, mutta joku semmoinen balanssi sen kestävyyden ja mukavuuden kanssa ja käytettävyyden totta kai. Joo. No mitäs minkälainen kattaus meillä on? Tässä on 2 miestä ja 3 alisaa, niin mitäs tästä löytyy? No lähdetään siitä ensinnäkin, että eurooppalaiset on ehkä enemmän semmoista anatomista reppukansaa. Jos ajattelee vertaa amerikkalaisia, jos sitten enemmän semmoinen pallomainen reppu, niin jos miettii niin sotareppuja, niin nyt sitten toin tähän näytelle 3 tämmöistä eri sukupolven amerikkalaista reppua. Niitä vähän, että ihmiset tietää paremmin, että on muitakin kuin pitkät alppireput olemassa. Niin lähdetään tästä ensimmäisenä Vietnamin sodan suunnittelun perukoita, eli Large Alice reppu. Litratilavuus jossakin 60-70 litran hujakolla nyt, kun on lisätasku laitettu kiinni. Ja yllättävää kyllä, niin hyvin moni jenkkisotilas yhä kääntyy tämän repun suuntaan, koska tämä kestää. Tämä on kenttäkorjattava, muokattava, laajennettava, ei turhia kikkailuita. Niin tämä toimii, tikittää. Jos hajoaa, niin maksaa niin vähän, että voi mennä sitten ostamaan uuden, pystyy korjaamaan. Se, mikä tässä nyt huomaa profiilista, niin se on hyvin pallo. Johtuu siitä, että jos on taisteluvarusteita, muuta vastaavaa, niin et voi käyttää kunnolla varustevyötä. Jos on pitkä anatominen rinkka, tämän kanssa pystyy käyttämään varustevyötä tai peltkittiä. Meet maahan makaamaan, niin ei ole sitä isoa taskua tuossa niin pää yläpuolella, mikä sitten ottaa kiinni. Niin siihen saa sitten myös sitä näkyvyyttä. Sama juttu, jos laskuvarjohommia tekee reppusidontaa, niin nyt se ei niinku laahaa siihen koneen lattiaan sitten, että on nyt kompaktimpi. Totta kai se on vähän leveämpi, mutta sinne mahtuu mitäköhän 2-3 makupussia menee tänne, jos miettii niinku mittakaavaa. Aivan. No mitä niinku vanha Vietnamin sodasta tuttu sotaratsu, niin mitäs tää on soveltunut sitten suomalaisiin erityisolosuhteisiin? Siinä mielessä hyvä, koska tää on putkirinkka tai ulkoinen tukiranka. Eli vaikka hiihdät talvella, selkä hikoilee, kun menet siellä hiihdät menemään tai lumikenkäällä, millä menetkään. Niin tässä sitten kun on avoin selkä, no tässä on pehmustekin, joka suojaa pikkusen tai istualustana. Mutta tämä mahdollistaa se, että hiki haihtuu paremmin. No. Tämä, niin kuin, minkä takia jenkit suunnitteli tällä, oli Vietnamin opit, kuumuus, muuta vastaavaa, niin tällä saa se ilmastoon, niin tätä kautta sitten tuon selkäpuolelle. Keveys on hyvä asia, simppelyys. Tässä on muutama asia, mikä ei välttämättä ole ihan niin kuin tätä päivää. Ja tämä on nyt aika rankasti modattu omaan käyttöön, että on Savotan vyöllä vaihdettu tähän, toiset olkaimet muutenkin modattu.
Ja tästä on nyt koettanut päivittää semmoisen nykyaikaisemman vanhan sotaratsun käyttöön. Joo, kyllä. No niin. Otetaanko seuraava? Klassikko ja klassikko. Tää on vaikka tälle puolelle. No niin. Mennäänkö tälle vuosituhannelle? Mennään tälle vuosituhannelle. Okei, eli yhä asevoimien jakotavaraa. Eli merijalkaväki tuossa vuosituhannen vaihteen jälkeen päätti Ilpestä päivittää sitten Filbeen. Ja sitten palattiin, se Ilpehän oli käytännössä anatominen rikka. Niin sitten palattiin takaisin suunnittelupöydälle, että mennään niin kuin Alise-geenejä pitkin takaisinpäin. Ja tämähän nyt alkuperin oli muovinen runko, mutta on taas vaihtanut kestävyyden takia tuo vanhan kunnon Alise-rankaasen. Niin samat niin kuin geenit näkyy tässäkin. Iso pallo, löytyy nauhakujaa, pystyy kiinnittämään taskuja. Löytyy makuupussille vetoketjutasku täältä alhaalta käytännöllisyyden takia. Mutta hyvin niin kuin sama modulaarisempi tälle vuosituhannelle päivitetty Alise oikeasta. Ja kojotin värisenä vielä. Joo. Tuossa niin kuin ollaan niin kuin tällä vuosituhannella, mutta todellakin niin kuin suomalaisiin niin kuin sotilasreppuihin, niin meillä on tietyllä tavalla ollut se rinkkaperinne, joka on niin kuin käytännössä liikorinkka, sitten siitä sakki ja kaikkea mitä mahdollista välillä. Ne on hyvin niin kuin perinteisen retkeilyrinkan niin kuin olosia. Ja sitten meillä on ollut vanhat satulareppu ja 85 ja näin, mikä on sun näkemys niin kuin siitä, että meillä on nyt reppu M05 ja sitten on reppu iso M05, että onko niillä mikä niin kuin rooli tai onko niin kuin järkevää roolia, jos tällaistakin niin kuin on markkinoilla tarjolla? Se pieni M05-reppu, niin se on ehkä laskisi semmoiseksi vahvaksi päivärepuksi, mutta se ei ole niin iso reppu, että se mahtuisi kunnolla makuupussit, makuvalustat, ruokasun, puhumattakaan jostain joukkuekalustosta vaikka sotahommissa. Niin semmoinen 40 litran reppu, niin se on semmoinen vahvennettu päiväreppu. Joo. Ja sitten taas se iso M05-kassi enemmänkin, niin se on puhtaasti tukikohtakassi. Sitä ei pysty kantamaan kuin ajoneuvosta telttaa. Eli siitä niinku, tässä olisi niinku semmoinen vaihtoehto sille, tässä niinku Alisa-tuoteperheessä, että olisi semmoinen, että se kulkee siellä, missä taistelija siihen mahtuu, makuupussi, vaihtovaatteet, muona, ammuksia, radioita, kaikki niinku tämmöiset asiat, mitä se ei voi vain jättää välttämättä tukikohtaa, vaan se kulkee sinne mukana. Sitten jos lähdetään taisteluun, jätetään ne reput esimerkiksi kätköpaikalle, lähdetään tekemään hommat, haetaan reput myöhemmin. Eli just toi niinku 50-60 litraa olisi niinku semmoinen, mikä... Se on aika se niinku hyvä, että siitä isompi ruvetaan puhumaan jostakin pitkän matkan tiedustelijoiden isoista rinkoista, ja taas se vähän liian iso, niin liikutaan, tai sitten ne jätetään johonkin. Joo. Kyllä. Joo. Okei. Ja tämähän on ilmeisesti vieläkin niinku käytössä. Käytössä parhaan niin aikaa. Niin, jenkkien niinku asema käyttää. Tämä on jakotavaraa merijalkaväelle. Tällä hetkellä Alise ei ole enää jakotavaraa, mutta sitä niin kuin sitten henkilöstö kumminkin ostaa, koska se on kestävä ja simppeli. Mutta on niin kuin tällä hetkellä systeemi niin kuin jakaa tätä jenkkien asevoimaa merijalkaväelle nimenomaan. Joo. Onko tullut mitään yhteensopivuusongelmia niin kuin näiden kanssa sitten meidän suomalaisten vermeiden kanssa? Pistää vihreän sadeviitan repurinkan päällisen päälle, niin ei siitä näy ulospäin, että hyvin on toiminut tuolla harjoituksissa. Okei. Joo. Noniin. Semmonen setti. Mitäs vielä? Sitten, jos on rahaa, jos on niinku rahat rauhanturvaaja, niin sitten ehkä semmonen modernein Alise-reppu tai DNA:ta omaava, niin on tämä Mystery Ratsin Mountain Rack. Eli haluttu vaan tehdä niin pirun hyvä Alise-reppu, mikä niinku, on mukava kantaa, saa paljon tavaraa, yksinkertainen. Niin nämä hinnat on jostakin 400 sinne 800, riippuu vaan jos löytää hyvän diili. Niin tämä on sitten se tavalla, jos niin haluaa yhä tuotaperhettä käyttää tai se niin asevoimat vaatii tietyn tyyppistä reppua,
niin tämä on sitten se niin kuin top of the line tyyppisesti. Löytyy hyvät säädöt rinkarangalle, sisäinen tai tuommoinen hiilikuituranka, samanlainen taskulayoutti kuin alkuperäisessä Alisessa, simppeli toteuttaa, helppo korjata kentällä. Niin, jos niin kuin sanotaanko, että raha on, niin tuommoinen. Mutta se, mitä näiden kanssa on kaikkia käyttänyt, niin ainoastaan se niin kuin mukavuus nostaa se niin kuin pari pykälää ylöspäin. Et käytettävyys on kumminkin sitä samaa, että iso tasku, missä on muutama niin kuin pienempi tasku. Sotilas kun pitää kantaa isoja asioita, pitkiä matkoja, niin täällä pärjää. Joo. Ja tässä niin kun toi ranka on tosiaan niin enemmän niin kuin tollainen anatomimallinen. Kyllä, se on niin matala profiili, että siellä on vain ne hiilikuitulevyt tuolla sisällä. Mitäs tää pelannut sitten, jos on suojaliivit päällä tai muuta? No siinä nuo pehmusteet on tuossa selkäpuolella, niin ne vähän ottaa kiinni siihen niin kuin suojaliivi itsessään. Siinä mielessä mä tykkään enemmän tuosta putkirangasta, koska se tulee se tyhjä käppi siihen selän ja repun väliin. Eikä siinä mielessä, jos mulla olisi joku plate carrieri, niin mä mieluummin ehkä valkkaisin jommankumman noista. Tämä on sitten ehkä semmoiseen chest-riggin-tyyppiseen kävelyyn. Tämä on ihan perus niin kuin varusteliivi, mutta en välttämättä niin kuin suojaliivin kanssa. Ei olisi ehkä se paras. Joo, kyllä. No mitä vinkkejä sä heittäisit jengille, että miettii tuollaista niin kuin jalkaväkitaistelijan reppua? Tässä oli nyt yhden niin kuin evoluutiosuunnan esimerkit, mutta joku suomalainen reserviläinen tai miksei jostain muualtakin, niin mitä juttuja kandee kelaa, kun lähtee etsiä ratkaisua siihen niin kuin perustaistelijan kantotarpeisiin? No sanoisin, että kestävyys ensinnäkin. Se, että on tilaa ylimääräiselle tavaralle, etteläisi siihen, että kotona mittaa sen repun sen mukaan, että siinä mahtuu makupussi ja vaihtovaatteet ja omat muonet, se on siinä. Mutta sitten sä menet harjoitukseen ja sulla lyödään ne 2 viuhkapanosta ja se jotain muuta tavallaan lämpötäysti muuta. Jos ne ei mahdu sinne reppuun, ne pitää sitten johonkin fiksata sen repun päälle tai kantaa jossakin remmissä. Niin se sitten tuokin sitä niin kuin ongelmia, kun ei ottanut huomioon sitä, että on ne omat kattamat tavarat. Ja sitten tulee myös ne joukkokohtaiset. Niin se kestävyys ja se, että yksinkertainen ja pystyy käyttämään. Joo, kyllä. No mutta siinä oli repputietoutta. Toivottavasti oli kiinnostava läpikäynti Alise-rinkan käytöstä. Ja kiitos kun pääsit tulemaan ja pysykää kanavalla.